Se on vieläkin vaan, mä en tiedä mikä siinä on. Siinä pitää vaan sit odottaa tässä. Joo, eli tervetuloa takaisin. Mulla on taas, mun piti vaihtaa serveriä, koska toi ei vaan päästänyt mut sinne, et jostain syystä. Mä en tiedä, mitä se heitti vaan koko ajan mut ulos. Vaikka mä yritin spawnaa, se vaan heitti, kun mä yritin lataa sinne. Mä en ymmärrä sitä. Meillä on tossa. Ja sama. Elikkä joo, jatketaan sitä luuttausta. On tästä toi Mousin valmis, koska ihan milloin tahansa voi tulla äijä, mistä vaan. Okei, tääkin taitaa lagaa. Mä katoin itekin, että täällä on monta serveriä, jotka on amerikkalaisia tai saksalaisia. Niin. Ja taitaa, kato nyt tääkin varmaan bugi. Pitäis ottaa, noniin. Joo, se oli joku, en mä tiedä mikä toi oli äsken. Sitä third personia. Onks tää käynyt? Mitä? Löysiks mun mountain backpackin? Mä en tiedä kumpi ottaa, siinä on vaan 5 slottia enää, tää on paljon hienompi tää ja muutenkin camouflage. Niin se kannattaa kyllä aina ottaa. Camouflage. Se on tulee hirveä läski toi reppu. Tää ei oo nyt niin täynnä tää serveri. Mä tarvii jonkin verran, mutta ei niin paljon. Koska mä etin sitä myöhemmin sitten niitä mun niitä servereitä. Yritän tulla takaisin samaan serveriin. Tai sitten voi olla, että mun netti riehuu, en mä tiedä. Kirkkoa ei pääse. Juu, mennään eteenpäin. Mennään nyt sinne itse Chernoon. Se on tuolla päin. Katsotaan miten hyvä aimi tässä on. Ei paha, mutta pitäisi olla vaan, että tää lopettaa hengästymisen. Niin. Tää pitää löytää jotain vaatteita kyllä täällä mun äijä. Mä haluan, että tää kuolee hypotermiaa. Mä oon pistänyt tähän peliin sen systeemiin. Toi on ihan hyvin menee nyt tässä. Mä en ymmärrä mikä tässä tää nyt. Blade Carrier, meillä ei oo sitä turhaavia tilaa meillä. Ihan hyvä, että näyttää tää. No, toi lockpick, mä en tiedä miten se toimii. Pistol suppressor. Chemlight, mä en tiedä mitä mä sillä teen. Vitamiineja, jos se tulee jotain, mä en tiedä. Mä en oo ikin käyttänyt vitamiineja minne ollenkaan yhtään mihinkään. Niin sitä pitää vähän myös kattoo. Mä menen ihan menen ihan nyrkeellä vaan. Et menee lujempaa. Olemme nyt Chernaruksen päätän alueella nytten. Ihan just ollaan siellä. Ja mä tässä nyt vähän luuttaa näin. Tää ihan hyvältä näyttää jo ensimmäisessä jaksossa. Jos mä tuun postaan vielä lisää, niin yritän aina se parhaani, että voisi postaa videon niin että... Ja sit joo. Heatpack, joo, tätä tarvii. Ja mä voin tehdä kyllä nuotionkin, että siinä ei oo mitään, että vaikka metsästä jotain, että saisin ruokaa. Silleenkin se voi tehdä vähän hyvin. Ja se systeemi on ehkä vähän parempi tehdä silleen. Vitsi, nyt tää ovi trollaa minua. Oho. Alkohol tank, mikä onkaan. Puhdistaa nää. Nää mun vaan... Ei nää alkohol tää Tinder ei toimi muihin. Tai mikä nyt onkaan. Aika hyvin, että nyt että ensimmäisessä episodissa on jo Mousin ammuksia. Kirves. Hyvä, tää on aika harvinainen tää reppu. Minkä sä voit saada. Ja mun äijän on taas nälkä. Oi. Tactical bacon. Vähän pikku lapsi. Tämmöset tää mun äijästä näyttää. Joo.
Tää on se hätä side sitten. Ja jos se ihmettelee, että tässä on vaan 15 tähtä, se on sen takia, että tää DayZ ei oo optimoisittu. Jos tää on vasta alfa, niin nää työskentelee siinä. Sitten ihmettelee, että nyt ollaan kaupungin lähellä ja saadaan 15 tähteä. Se on just sen takia, että tää ei oo vielä optimoisittu kunnolla. Et sitä ei käykää huoliko. Et se ei oo mun koneen vika tai mitään, että niin. Tarvittais ottaa jo ase esille, koska tää voi olla ketä vaan. Mä olin just luuttamassa näin tän villapaidan, mutta tää on nyt pakko käy. Oh, kato. Nyt ollaan gangsteri. Untai bandana. Face mask, pistää tämmönen naamari päälle. Black check wool coat. Black wool coat. Venä, pystyykö sitä... Venä, tää on saving kit. Black wool... Eikö se on check? Näin niin joo. Eikä tää. Korjataan. Joku mitä? Tätä pystyy jotenkin. Joo, mä en tiedä mikä tää nyt on. Mä oon ihmetellyt aina, että mä voin mitään korjaa. Melkein. Brown hoodie, grey hoodie. Pidetään tää on paljon lämpöisempi. Nyt sun ei pidä tehdä mitään nuotioita. Näyttää hyvältä. Niinku yksi episodi vasta sitten on näin hyvin on tää tyyppi jo. Eli mä yritän nyt etsiä, onko täällä mitään lääkettä. Mä tarvii jotain lääketuotteita. Oon ihan varma, että täällä on. Tää koska täällä Chernos on ihmisiä, niin siis pitää olla tosi paljon varovainen. Pitää olla varovainen pitää olla. Äijän on kyllä nälkää. Ei kun siis jano. Mutta tää on huono juttu tässä sniperissa on taas se, että tai tässä kiväärissä, että tää ei oo hyvä käyttää. Et jos joku on nyt lähitaissa, niin mulla on iso chance, että mä kuolisin. No niin, nyt tonne yläkertaan katsomaan se on. Ovi. Taas tää vitsi tää ovi tuolla. Tuolla